ja tänäänhän on sitten tämä meidän EU:n Brysselin itsenäisyyspäivä. Paljon onnea Suomelle, suomalaiselle liittovaltiolle. Tästäkö ne kapitalistit sitten huomenna hyppivät? Meinaatko katsella linnanjuhlat? Kai niitä pitää hetki tsiikata. Onkohan 7 päivää lehti saanut muuten omaa toimittajaa tänne? Kaikille. Vai onkohan ne vittu pannissa, saatana? Niin. Tuli vaan mieleen. Onks se hieno juttu? On tullut vähän uudistettu tätäkin. Niin mä en tiedä miksi noi on tollaset. Joo. Missähän Saleme? Mikä vittu tämä? Ei, no sitä mä mietin, se on vissiin vai. Onks se joku lappu vissiin? Molon heitintä. Mitä vitu johto tää on, saatana? Siinä on saatana lappu. Mikä tää punainen johto menee? Se ei oo auki toi toinen pää tossa. Ei kai tähän tuu kameraa. Tähän varmaan tulee muuten kamera tähänkin. Mihinkä se muuten menee toi johto? Tosti jonnekin sisälle. Täällä on käynyt joku ylejengi jo säätämässä. Ne on todennäköisesti kaikki jo valmiina. Mutta tosiaan EU:ta juhlitaan taas tänään ja eiköhän me saada kohtapuolin se osavaltiomeininki tänne. Mun mielestä on ihan turha puhua mistään itsenäisyydestä enää tänä päivänä täällä Suomessa. Se on menetetty jo aika päivää sitten, mutta tällaista. Ja paljon tää remontti maksoi? Eikö se ollut vaan joku pari 30 miljoonaa? Joo, mitä siihen meni? Joo, sitä ei sen enempää. Että näin se eliitti juhlii. Mutta täytyyhän Salellakin olla pikkasen jotain. Eihän Suomi missään lamassa. Kyllähän sen näkee kaikesta, saatana, että täällä rahaa riittää, mutta se, että minne sitä ohjataan, niin se on ihan täysin poliittista kepulipeliä. Tuli mieleen kepuli, koska keskustalaiset on vähän sellaista kepuliporukkaa. Mut joo, tuolla on studioauto ja tosta luultavasti, tai sitten toi on vastaanottoauto. Voi olla, että langattomien kameroiden ja näin. Ehkä kenties. Kyllä se tosta sisältä kantaa. Missähän se muuten se sali on, saatana, missä ne vetää perseen olalle? Jossain täällähän se on. Oissa täälläkin järjestetty. Jos ottais pitkät tikkaat, niin jos tonne katolle kiipeä, niin saiskohan siellä kuinka kauan kiipeä? Ja pääsisikö siitä lehteen? Niin, pitäisikö kokeilla? No, mepä kokeilen, mä kuvaan, saatana. En ehkä ihan. Kato, tossakin on valvontakamera. Niin, no ja tossa, ja onhan näitä täällä. Ja varmaan kuinka paljon niitä on piilos, mutta... Mutta tällainen tapaus. Täällä nyt juhlitaan sitten tänään tätä EU:n liittovaltiopäivää, että Brysseliin terveisiä.